Missä se naisen paikka on? No keittiössä. Siellä se on naisen paikka. Nainen on oikealla paikalla, eli keittiössä. Mikä on tuo meri? Katsotapa. Nyt en mikään. Mikä on tämä merkki? Minkä se näytti? Nyt en ymmärtänyt. Tuommoisen merkin näytti meikäläiselle. Se on toosis viimeinen, huomenna on viimeinen lomapäivä. Ja millä se viimeinen lomapäivä alkaa? Totta kai juoksulenkillä, hyvää päivää. Se on tässä lomassa ollut se hyvä puoli, että joka aamu on niinku aloittaa sen juoksemisen aamusta heti. Sitten kun ne työt alkaa, niin sitten joutuu töiden jälkeen. Voisi silloinkin aamusta, jos nousisi ihan helvetin aikasi lenkille, niin voisi vetää sitä aamusta sitten, mutta töiden jälkeen sitten petelle aina se ja näin. Ja tosiaan sitten se valaamennus on semmonen, mikä mulle tullut, niin jalan jälki juoksuvalaamennus. Ja siinä on se Juuso Simppanen ja MP Rautiainen, sen nimiset kaverit vettää sitä. Ja Simppanenhän on itse asiassa, niin se on entinen, mitä minä tutkin, niin taustatietoja, niin se on entinen jalkapalloilija. Sitten se on ruvennut se kyllästyttämään se jalkapallo ja näin, että mitä se, en muista sitä tarkalleen, että miten se meni, mutta se on kuitenkin niin sitten jo siirtynyt, ollut sinne jonkunlainen taako ja sitten on tuossa ruvennut urheilu kiinnostamaan ja sitten sitä on tullutkin ultrajuoksi. Pikkuhiljaa aijatunut, niin kuin lenkit on ruvennut pitenemmän ja näin. Niin. Ja nyt ne vettää valaamennusta kaksi kaveria siellä ja meikäläinen ottaa innolla, että saan pojilta ohjelman sitten sitä 60 kilometri nyt tätä loppuaikaa varten, että sehän on elokuun 30, tässä on 4 viikkoa aikaa nyt siihen suunnilleen siihen 60 kilometrin juoksuun, niin se on niiltä siihen tähän viimeiselle kuukaudelle se ohjelma, että minä olisin sitten siellä 60 niin tikissä, semmoisella tikissä, että kulkisi mahdollisimman hyvin se juoksu, että näin. Ja sen jälkeen on sitten niin suunnitelma se, että minä juoksisin marraskuussa Joensuun Nike Run. Sen nimissä tapahtumassa niin sen 12 tunnin juoksu. 12 tunnin semmoisen hölkän sinne vetäisin. Ja minä olen siinä jonotuslistalla, siinä on niin paljon tunkua sinne tapahtumaan. Niin heti jos siltä tulisi semmoinen peruutuspaikka, niin sitten piesisin siihen mukaan. Ja voisin marraskuussa vetää sen 12 tuntisen pois alta ja näin. Ja sitten ne varmaan sen jalanjälki valaamennus teki siihen, niin mulle sitten niin 60 jälkeen teki sitten siihen 12 tuntia, niin sitten ohjelma, että millä minä lähtisin reenomaan sitä juoksua varten. Ja varmaan mielenkiintoista yhteistyötä on niihin poikkiin kanssa. Ja ja siitäkin se on vähän semmoista motivaation puutettahan mulla ei missään nimessä ole, että sitä riittää, mutta siitä saa vielä semmoista lisää potkua, kun pääsee niinku semmoisen tekemään niinku semmoisen ihan niinku tavallaan niinku, jotka tietää sitä lajista paljon, niin semmoisten niinku ohjelmalla reenoma, että siitä saa vähän vielä semmoista lisää potkua, että näkö, että mihinkä sitä sitten piässä. Ja kun tähän asti tosiaan, niin minähän olen vetänyt vähän sillä netistä katselujuoksuohjelmia ja vähän omasta piästäkin ja näin. Niin. Mutta on silläkin nyt jotta satu aika, mutta vielä parempi se on, kun ne tekee ammattilaiset, niin saa ainakin kaiken hyödyn irti. Oho. Ja jokuhan on narisu, että kun tiellä juoksusta vaan puhutaan, niin mistä tiellä pitäisi puhua, että naapurin Erkin kiveksistä, kun minun pitäisi ruveta tiellä puhumaan, että kyllä täällä niitä puhuttaa, että mitä tässä elämässä tapahtuu, että
mitä tässä elämässä tapahtuu ja näin, niin mitä, sitähän se blokaus on. Oma are, mitä tässä areessa tapahtuu ja arkea ja vaimon ja meikäläisen juttuja ja meillä lapsia ja näin, niin sitä se on. Ei tässä sen kummasempaa tule tapahtumaan. Jos haluaa, että muuta katsoa, niin siellähän löytyy kanavia vaikka kuinka paljon, mistä voi katsoa, mitä haluaa. Haluaa katsoa, että joku istuu sohvalle ja jopi kaljo, niin kyllä sitä semmoisiakin kanavia löytyy. Mutta täällä ei semmoisia nyt ole. Ei muuta kuin näihin kuvien tunnelmiin.